Ohoi kaikille! Voi, ei ole mitään parempaa kuin katsella laivojen kulkua satamaan ja pois sieltä. Lasse kerran oppi ymmärtämään, että jos jotakin osaa todella hyvin, niin sitten siitä voi olla hyötyä myös ystäville. Kerronpa siitä seuraavassa. Jurmu oli ollut pitkällä merimatkalla ja kertoi siitä muille hinaajille. Kyllä, se on totta. Olin jäämerellä asti, Jurmu puhui kumeimmalla äänellään. Se on kuin olisi koko maailman katolla. Kaikki hinaajat rakastivat kuunnella tarinoita avomerimatkailusta. Ne tarinat olivat aina niin jännittäviä. Jäämerellä uiskentelee valtavia jäävuoria, suurempia kuin minä, jatkoi Jurmu selvästikin nauttien omasta tarinastaan. Itse asiassa ainoastaan yksi asia oli vieläkin jännittävämpää. Päästä itse avomerelle. Kaikki hinaajat olivat siitä asiasta yhtä mieltä. Juuri silloin satamapäällikkö saapui paikalle aloittaakseen joka aamuisen työnjaon. Iso rahtialus saapuu tänään. Teodor ja Hannu, te voisitte hinata sen sisään. Sitten, jatkoi satamapäällikkö, lähetän yhden hinaajan meren yli Ranskaan hakemaan uutta lotjaa satamaa varten. Lasse tunsi itsensä onnekkaaksi. Nyt oli hänen vuorossa päästä avomeritehtävään. Hän pääsisi Ranskaan asti. Se olisi upea ja hänelle kertyisi monta hienoa tarinaa kerrottavaksi. Emilia, sanoikin satamapäällikkö, lähde välittömästi heti kun olet valmis noutamaan lotjaa Ranskasta. Tässä kaikki tältä päivältä. Lasse oli mykistynyt. Emilia! Ei, nyt hän piti olla hänen vuoronsa. Miksi satamapäällikkö valitsi Emilian avomeritehtävään eikä häntä? Juuri kun Lasse oli kääntymässä lähteäkseen, satamapäällikkö sanoi hänelle vakavalla äänellä. Lasse, minulla olisi vähän asiaa. Satamapäällikkö selvitti kurkkuaan, kuten hän teki aina ilmoittaessaan tärkeästä asiasta. Lasse, hän aloitti. Olet sataman ainoa hinaaja, jolla on erityinen meripelastusvarustus. Niinhän se on, vastasi Lasse. Koska omaat sen, jatkoi satamapäällikkö, on päätetty, että tästä lähtien jäät aina satamaan meidän hinaajien viralliseksi turva-alukseksi. Aloita tehtävän tänä aamuna. Kyllä, sanoi Lasse urheimmalla äänellään, mutta sisimmissään hänestä tuntui surkealta. Hän pystyy ajattelemaan vain noita mielen upottavia sanoja. Jäät aina satamaan. Sehän tarkoittaisi, ettei hän pääsisi enää avomerelle. Lähtiessään pitkälle avomerimatkalleen Ranskaan, Emilia antoi jäähyväisvihellyksen. Tuo jäähyväisvihellys synkisti Lassen mielen vajoamaan pohjamutiin asti. Hän toivoi, että olisi voinut itse olla tuolla matkalla meren ääriin. Sen sijaan hän oli matkalla ensimmäiselle partiokierrokselle, sataman ääriin asti. Ja kaikki oli sen syytä, että hän omasi jotain erityistä. Se ei tuntunut erikoisen hyvältä. Ehkäpä satamaan jäänti ei olekaan niin paha juttu, hän ajatteli piristääkseen mieltänsä. Voihan täällä olla mielin määrin kaikenlaista tehtävää. Lasse kulki sumussa. Jotakin rojua voi kellua vedessä, hän ajatteli. Ja laivat eivät näe eteensä sumussa. Voi olla vaarallista törmätä rojuihin. Lasse kuunteli tarkkaan kaikuluotaintaa. Kaikuluotaimen äänet kertoivat, jos hän olisi lähellä jotakin, joka kelluisi vedessä, vaikka hän ei näkisikään sitä. Kaikuluotaimen ääni kuului verkkaisesti. Ding. Ding. Se tarkoitti, ettei mitään ollut lähellä. Yhtäkkiä kaikuluotaimen ding-ääni alkoi kiihtyä. Jotakin on vedessä, ajatteli Lassi. En kuule mitään muuta muualta, joten se ei voi olla laiva. Se voi olla vaarallinen kelluva uppotukki. Lassi laittoi erikoisvalon heittimet päälle nähdäkseen paremmin mahdollisen tukin.
mutta se ei ollutkaan tukki, vaan sukellusvene Hummeri liukumassa hiljaa kohti laituriaan. Lasse, sanoi Hummeri, me sukellusveneet haluamme olla näkymättömissä. Voisitko ystävällisesti sammuttaa nuo kirkkaat valosi? Anteeksi, sanoi Lasse. Luulin, että olit iso tukki. Hummeri hiukan närkästyi, kun häntä luultiin tukiksi ja jatkoi matkaansa laiturin sanomatta enää sanakaan Lasselle. Lasse jatkoi turvallisuuspartiotaan. Hän tunsi itsensä höntiksi erehdyttyään Hummerin suhteen ja halusi tehdä jotakin todella hyödyllistä. Mitä hyötyä muuten on olla turva-alus, hän huusi sumuun. Olen ollut sataman joka kolkassa, eikä täällä ole mitään tehtävää. Lasse toivoi pääsevänsä avomerelle. Hän tuijotti allapäin kivikarja, missä satama-alue loppui ja meri alkoi. Ehkä minun pitäisi käydä sillä partioimassa, hän ajatteli. Kivikari on luotu sataman suuaukon edustalla. Sen ympärillä on paljon vaarallisia kareja. Ja joskus laivat, jotka eivät tiedä seutua hyvin, saattavat joutua vaarallisen lähelle sitä. No, ei sielläkään varmaan ole mitään tehtävää, hän ajatteli itsekseen. Samaan aikaan toisaalla Theodor ja Hannu alkoivat hinata rahtialusta sataman suojiin. Heidän apunaan oli luotsivene Petra. Petra ohjaisi heidät oikealle reitille. Hinaajat huomasivat pian, etteivät he nähneet Petraa. He olivat eksyksissä. Petra oli kadonnut näkyvistä jonnekin sakeaan sumuun. Theodor, mitä me teemme? Kysyi Hannu. Jatka vetämistä, vastasi Theodor, ja toivotaan, että kuljemme oikeaan suuntaan. Kivikarilla on pieni valomajakka varoittamassa laivoja karikosta, mutta Theodor ja Hannu eivät nähneet sitä sakean sumun takia. Se oli paha juttu, koska heidän kulkusuuntansa oli suoraan kohti karikkoa. Lasse oli onneksi lähistöllä ja hän kuuli sen. Kaikuluotain kertoi, että jotakin oli edessä. Se kuulosti olevan jotakin suurta ja törmäisi pian kivikariin. Lasse tiesi, mitä pitäisi tehdä. Sen ääni melkein pysäytti Theodorin moottorin. Koko satamassa oli vain yhdellä laivalla tuollainen ääni. Se oli Lassen varoituspille. Jokainen ison sataman alus on koulutettu niin, että kun ne kuulevat Lassen varoituspillin, ne keskeyttävät heti kaiken toiminnan. Sitten ne vastaavat omalla pillillään Lasselle. Olen täällä ja kuulin sinut. Ja niin tekivät Theodor ja Hannukin. He vihelsivät niin lujaa, kun pystyivät pysäyttääkseen rahtialuksen. Hinaajat alkoivat tähyilemään Lassea, joka kiiruhti heitä kohti valaisten tienoota erikoisvalon heittimillään. Ja silloin he näkivät, että olivat olleet vähällä törmätä kivikariin. Lasse, sinä pelastit meidät, huusi Hannu. Niin tein, vastasi Lasse. Mutta meidän on vielä hinattava rahtialus laituriin, sanoi Theodor. Ja on todella vaikea nähdä eteensä tässä sumussa, kuinka me löydämme turvallisesti satamaan. Niin, mitä me teemme? Lisäsi rahtialus. Äkkiä Lasse huusi. Keksin sen. Mitä sinä keksit, kysyi Theodor. Teemme näin, hän jatkoi ja selosti suunnitelmansa hinaajille. Se oli todella hieno suunnitelma. Hinaajathan eivät nähneet eteensä sumun vuoksi, mutta siihen oli ratkaisu. Lasse kulki ensimmäisenä ja kuunteli kaikuluotaintaan, joka kertoisi kaikki vaaralliset paikat ja kivet. Lasse käytti erikoisvalon heittäjiään, jotta hinaajat näkisivät hiukan etäämmälle sakeassa sumussa. Ja joka kerta, kun joku muu lähestyi saattuetta, Lasse vihelsi pillinsä varoitukseksi, että he olivat liikkeellä kohti satamaa. Jokainen, joka kuuli Lassen vihelyksen, vihelsi omalla tavallaan takaisin. Olen täällä ja kuulin sinut. Sillä tavoin hinaajat tiesivät tarkalleen, missä he olivat kulloinkin.
tuo on Bedford-poju, huusi Theodor. Hän vartioi sataman porttia. Pääsemme koko ajan lähemmäksi laituria. Tuo tuolla on Lilli Majakka, sanoi Hannu. Silloinhan olemme Vilin saaren tuntumassa keskellä satamaa. Seuraavaksi he kuulivat pehmeän töräyksen ja he tiesivät heti sen olevan Wilmore ja Philip, lisäsi Hannu. Olemme melkein perillä rahtilaitureilla. Hyvä, aloitti Wilmore. Matka, lopetti Philip. Matkan pää jo häämättää, sanoi Benjamin. Vielä vähän matkaa. Käyttämällä erikoisvarusteluaan Lasse johdatti saattuen halki sumun suorinta tietä kotiin. Me onnistuimme, huusi Hannu. Me onnistuimme! Hienosti hoidettu homma! Pian kaikki olivat turvallisesti rahtilaiturissa. Hurraa! Huusi Hannu. Teimme sen! Kiitokset Lasselle, hymyili Theodor. Löysit meidät tuolta sopasta ja saatoit meidät turvallisesti tänne erikoislaitteetesi avulla. Myös Lasse hymyili. Hän oli tehnyt jotakin erikoista. Se tuntui hienolta. Olipa onni, että olit turvallisuuskierroksella, sanoi Hannu. Lasse ei sanonut mitään. Aluksi hän ei ollut halunnut olla sataman turva-alus, mutta nyt asiat näyttäytyivät toisenlaisessa valossa. Hinaajat lähtivät yhdessä kohti kotilaituriaan. Ja sitten, aivan kuin sumuinen esirippu olisi noussut sataman yltä, ja auringonpaiste tulvahti esiin. Se oli kaunis näky. Tuolla ovat lauttakaksoset, sanoi Theodor. Ja Konstans, sanoi Hannu. Ja Lillimajakka. Hinaajat näkivät jälleen kaikki sataman ystävänsä. Lasse, joka oli ollut kovin mietteliäs, pukahti puhumaan. Arvatkaapa mitä. Kyllä tämä satama on sitten hieno paikka olla ja tehdä töitä. Veit sanat suustani, myönsivät Hannu ja Theodor. Ja voi olla hyvinkin mahdollista, sanoi Lasse hiljaa, että täällä on mukavaa olla sataman virallinen turvallisuushinaaja. Mukavaa toden totta. Lasse onkin ollut sataman turva-alus siitä saakka. On se hyvä, että hän on täällä isossa satamassa. Siitä olemme onnellisia. Ja arvatkaapa mitä. Niin on Lassekin. Kiitos kaikille vierailustanne täällä isossa satamassa. Ensi kertaan sitten. Hei hei!